Täällä Diakissa on joustavaa ja rentoa opiskella ja ryhmän ilmapiiri on todella kannustava ja kaikki tuetaan toisiamme. Opinnot suunnitellaan yksilöllisesti jokaisen tarpeen mukaan ja mä oon tykännyt tosi paljon. Me täällä Diakonia ammattikorkeakoulussa halutaan kouluttaa laadukkaasti työtä tekeviä ihmisiä, jotka kohtaa potilaita hyvin, kohtaamisen ammattilaisia. Me tuodaan jatkossa sosiaali-, terveys- ja kirkon alan koulutuksia Itä- ja Keski-Suomeen ja erityisesti sinne, missä niillä on eniten tarvetta. Tämä koulutus on verkkopainotteinen koulutus, eli meillä toteutetaan opetus verkossa etänä ja lähiopetus toteutetaan niin kuin alueen yhteistyökumppaneiden kanssa niin kuin lähiopetuksena oppilaitoksissa. No, Diakila-opiskelu on mun mielestä ollut monipuolista, tosi opettavaista, sopiva haastavaa ja täällä on hyvä semmoinen ryhmähenki. Mun mielestä on ollut hyvä, että on ollut verkko-opintoja, koska mä esimerkiksi olen työelämässä samalla. Kun opiskelen, niin se ei ole aina ihan yksinkertaista sovittaa töitä ja koulua yhteen. Niin mun mielestä verkko-opinnoissa on ollut tosi joustava aikataulu. Koulutus antaa valmiudet hyvin eri aloille ja pystyn saamaan niin kun useita ovia auki ja mahdollisuuksia sitten sitä kautta jatkaa sitten ja erikoistua esimerkiksi kliiniseen hoitotyöhön. Verkkopainotteiseen monimuoto-koulutukseen kannattaa hakeutua niiden opiskelijoiden, jotka haluaa opiskella tehokkaasti, itsenäisesti ja toisaalta myös joustavasti. Kun tehdään ihmisten parissa työtä, niin se on tosi tärkeää, että siihen koulutukseen panostetaan. Sairaanhoitaja on aina tarvittu ja tullaan aina tarvitsemaan. Se fakta ei häviä mihinkään.